Tiina Klein sekä Jekyll ja Hyde. Ja me verkosteltiin ja elämänä rakasteltiin. Otin etenäisiin, otin toisissakin. Ja me napojamme tutkittiin ja kosketettiin. Siinä kesäriin kolisten ja vähäkuttiin. Expert. Viihdettä elämään. Leikkaa keksipaketeista kirjaimet ja voita asuntoauto. Osallistu nyt R-kioskilla ilmaiseen olympiaveikkaukseen. Kumpi pärjää paremmin, Suomi vai Ruotsi? 16 kilpailukohdetta, mahtava määrä voittoja. Pääpalkintoina 5 kahden hengen luksusmatkaa Ateenan olympialaisiin, jossa majoitus Queen Mary 2 loistoristeilijällä. Osallistu ja voita! Nopea ja mukava on asiointi. Oltiin monia kai, sekä Jekyll ja Hyde, ja me rekkasteltiin viitämään. Nyt Expertiltä Nokian uutuuspuhelimet tosi edullisesti. Avaa samalla uusi tasahintainen ja edullinen Sonera Max-liittymä. Liittymien avaus nyt hintaan 0 euroa ja kaupan päälle 100 eurolla puheaikaa. Expert. Viihdettä elämään. Mam na imię Darius. Maanviljelijä Darius Tropek Liettuasta uskoo voimansa kasvattaa hiukset takaisin aktivoimalla päänahkaa sähköllä. Roske viettikää! Siin puuttumusaksoon nostoin. Unohda poppakonstit. Uusi Rogaine on tutkittu lääke, joka pysäyttää perinnöllisen hiustenlähdön 4 tapauksessa 5. Apteekista nyt ilman reseptiä. Tutkitusti tehokas. Rogaine. Expert Salpakangas. Hollolassa pullapoikien risteyksessä.